Talvinen tervehdys Miehikkälä helluntai-seurakunnasta. Reilun viikon kuluttua koko Kymenlaaksossa käynnistyy seurakuntien ja IRTV:n yhteinen voimaanponnistus mahdollisuus muutokseen missioon. Missio näkyy kaikkialla. Paikallisradiossa, TV:ssä, paikallisissa lehdissä, banderolleissa, julisteissa ja niin edelleen. Maaliskuun alussa myös sinun postilaatikkosi, ellei sinulla ole sattumoisen mainoskieltoa, kolahtaa tällainen elämäsi mahdollisuuskirjainen. Kirjan keskiössä ovat paikallisten ihmisten kasvot ja tarinat. Toivon, että mission sanoma saa tuoda tullessaan uskoa, toivoa ja siunausta jokaiseen miehikkäläiseen ja virolahtelaiseen kotiin.